Okay. Sama yoktu. Suurin piirtein sama yoktu, kun edellisellä. Tulee tuulenlyönti. Alta pois, napataan kiinni, lyödään keskilinjaan ippongen. Nyt kun lyödään ippongen, niin mieluummin ehkä tasamyönti syystyy, ettei satuttakaan näin. Ja ihan samalla linjalla, kun tehtiin äsken, että napataan kiinni, niin samalla tavalla napataan lennosta se tuosta. Ja lyönti noin. Ja nakasti väistö kiinni tuosta. Sieltä. Noin. Oikein käsi kääntyy tuohon ja suojaa tuon. Pitää kahden käden paikallaan. Vasen käsi jatkaa iskun keskilinjaa. Noin. Ja sitten tehdään sama hoidus kuin tehtiin edellisessä sarjassa. Asutaan polvi, kyynärpää, leuka. Käännetään tuonne taakse. Ja tuosta vielä voidaan kyynärpää. Noin. Eli suurin piirtein sama juttu taas. Eli sieltä. Noin. Noin. Pois, kiinni, lyönti, sieltä, noin. Tuu tuo tavaraa, seuraava. Okei, tutkitaan. Tämä on potku. Tässä tuleekin, tämä on aika nopea tekniikka. Tässä pitää mennä heti sisään, kun kaveri lähtee tuota potkaisemaan. Mä teen taas saman idean, että mä väistän napassilla, mutta mä pysäytän sen liikkeen esimerkiksi kohti soliskulta menevällä suoralla sutolla. Hyvin samanlainen idea, kun on naihantsi katassa näin. Niin tää on oikeastaan ihan sama juttu. Eli kun sieltä lähtee tulee potku, niin mä menen heti näin. Se pysähtyy suurin piirtein tähän. Ja vielä lyönti tuonne kylkiin noin. Ja saman tien kaveri laskee jalan taakse, eikä tuonne eteen, koska se pysähtyy tuossa matkalla. Mutta tämä vaatii aika nopeata liikettä ja sitä kaverin liikkeen lukemista. Eli sieltä heti valmiina ja tuosta pysäytetään. Noin. Lyönti ja takaisin. Ja matka haetus on sitä rajoituksen kannalta, että pitää olla tarkka. Heti valmistaudutaan menemään eteen pam, ja sinne. Noin. Mutta noinhan se kataliide antaa hyvän, niin antaa siitä hyvä fiiliksen, koska kun vielä käännyt poikittaisin tähän reikään narassien asentoon, niin tämä on hyvin lähellä sitä ideaa katassa. Eli sieltä. Vielä kerran, että te voitte kehittää. Pitää lähteä heti.